Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään olisi vuorossa aihe nimeltään miten ei madalleta mersua. Eli pikkuserkun eli Manki Allun kanssa tässä oltiin vähän mersua madaltamassa, mutta niin kuin huomataan, niin koittaa kääntää pyörää, niin aikas huonolta näyttää. Eli voitais seuraavaksi käydä vähän ehkä tuossa nosturilla läpi, mikä tämän homman nimi oikein onkaan. Eli siis ideana oli hyvä, että piti tätä pikkuserkun mersua madaltaa. Ja me siinä kesken kaiken, silloin kun oli homma melkein jo finaalissa, niin tajuttiin, että hitsi tästä olisi pitänyt kuvata video. Eli kyseessä on tämmönen aika siistin näköinen musta mersu, Faremaria. Tässä on täys ilma-alusta, sitä on helppo madaltaa. Niin voitais selittää se seuraavaksi, että mikä on homman nimi, mutta täytyy varmasti vaan ajaa se takas tuohon nosturille, missä se äsken olikin, ilman että mankeloidaan vahingossa noiden renkaiden avulla kaaria. Mersu on saatu tonne ylös killumaan ja täältähän löytyy alustasta vakiona edestä, siis nyt on kyseessä Airmaticki, eli joka nurkassa on ilmapussit, eli täysilma-alusta, niin täältä löytyy, mä en tiedä, näettekö te yhtään mitään, tuolta justiinsa näkyy, niin siellä on kuulkaas noi, just siellä keskellä tommoset tatit, mihinkä tää metallinen systeemi on tullut kiinni. Ja pikkuserkku tilasi jostain internetin ihmeellisestä maailmasta tämmöset säädettävät tangot. Eli oliko se nyt niin, että kun edessä vähän jatketaan tätä tankoa ja takana lyhennetään, niin se vaikuttaa sitten siihen niin kuin korkeusmuutokseen. Eli käytännössä tää on siinä mielessä kätevä systeemi, että ei tarvii tietokoneella lähteä huijaamaan Airmaticia, vaan voidaan tälleen niin kuin fyysisellä muutoksella vaan muuttaa vähän niitä säädin arvoja siellä, niin se tietokone luulee, että se on vakiokorkeudella, mutta todellisuudessa se on matalampi. Eli nyt oltiin laitettu tähän 10 milliä lisää, niin todennäköisesti joku 7 milliä jatkoa olisi varmaan riittävä, niin se ei menisi sitten ihan liian pitkäksi. Takana täällä on yksi ihmeellinen tanko, ja se on erittäin vaikeassa paikassa. Mä voisin ottaa tuohon taskulampu, niin näkisitte tekin vähän jotain, eli takana ei ole yhtä yksinkertainen systeemi, vaan tuolta löytyy toi mokkula ja saatatte nähdä tuolla vetarin yläpuolella, mistä mä näyttäisin teille. Eli edestä tosiaan löytyy kaksi tämmöstä lyhyttä ja ne lähtee tosi helposti irti ja sitten takana olevan kanssa, niin tämän kanssa pitää hieman sitten ährätä, eli tämän näköinen systeemi sieltä takaa löytyy. Ja takana sitten taas päinvastaisesti muistaakseni nyt täytyy lyhentää sitten sitä tankoa vakiosta, niin saatiin se sitten perästäkin laskeen. Eli takaa se oli hyvä, mutta harmillisesti edestä se ei enää mahtunut kääntymään sellainen turvallisesti, niin ajateltiin, että otetaan sitä varuilta vähän ylös, niin ei ole sitten lokasujat ihan solmussa. Löysin kunnolla valoa, mutta mä en tiedä näkyykö se vieläkään. Eli toimissa on noin 20 mm mutteria, niin siellä on se mötikkä ja tuolla ton vetarin yläpuolella, sori tää mun järkkeri on niin möhlö, niin se ei mahu tonne, niin siellä on joka tapauksessa. Nyt voi justiinsa nähdä se kiiltävä tanko tuolla, nyt se näkyy se pääty. Eli tuolla on se moottori, mikä vähän seurailee kulmaa, niin se pääty on tossa kiinni ja toinen pääty on sitten, näytetäänkö, se on tuolla, nyt näkyy just. Erittäin vaikea kuvata näitä autohommia välillä. Ja tuolta lähtee sitten down, eli kyllä helpottaa nosturi vähän näitä hommia. Joku ihmetteli joskus aikana, että miksi mä oikein prätkäkorjaajana ostin autonosturin, mutta kyllä näitäkin hommia on mukava välillä tehdä. Eli huomattiin, että hommaa helpottaa huomattavasti se, että jos nyt nosturilla otetaan renkaat sillä tavalla, että ne just koskee maata, niin silloin se mahtuu tuolta kaaren ja renkaan välistä vielä laittaan tuon systeemin paikalleen. Koitan vähän näyttää valoa, niin näkisitte minnekä se menee. Ajatuksena tätä taitaa olla sama aika monessa ilma-alustalla varustetussa vehkeessä. Eli tuolla on vaan klipsut, mihin sen pystyy käsillä painamaan paikalleen. Eli ylhäällä klipsu ja alhaalla klipsu. Voi olla, että siihen jonkun työkalun tarvii. Meneekö se sinne? Noniin. Nyt se taisi mennä. Eli näin me ollaan saatu sinne se muovisen tilalle toi säädettävä. Äsken siellä oli säädetty 10 milliä, nyt noin about 7 milliä. Niin miten se oli, että paljonko siinä oli muutosta per milli? 5 milliä, kun pidentää, niin se on 28 milliä tiputusta. Niin joo, eli siis nyt se on pidempi kuin vakiona edessä. Eli 5 millillä niin 28 milliä, melkein 3 senttiä, se on hirveä. Takana sama, mutta toiseen suuntaan. Niin joo, takana, eli takana kun laitetaan 5 milliä vähemmän, niin se laskee 28 milliä. Selvä homma. Katsotaan miltä auto näyttää. Tää on kyllä tämmönen niin kuin jokaisen amisjonne ja lukiolaisen kyllä unelma. Eli ehkä tämän videon pointti on nyt se, että tällaisen auton niin kuin madaltaminen on äärimmäisen helppoa, jos tosiaan löytyy se ilma-alusta. Eli varsinkin Mersun tapauksessa toi Airmaticki, niin on paljon kritisoitu ja
Osittain se on kallis, jos sen alkuperäisosilla korjailee, mutta noin muuten niin erittäin kyllä mukavan helppoa, että saadaan se auto tälleen niin kuin madallettua. Se on 18-tuumaiset pyörät, saisi ehkä vähän enemmän tulla tuohon kaarelle ja ei ole ihan varma, että onko se takaa nyt vähän liian matala. Edestä se on ainakin just sopivaa, ettei hankaa enää noin pyörät kiinni sitten kaariin. Eli tällaisenähän sillä on oikein mahtava nyt ajella ympäri kyliä sitten ja antaa kettomasan soida. Varustetta ainakin jokaiseen lähtöön tästä autosta. Totta kai sähkösäätöiset jakkarat ja kattoluukut ja muut, niin kyllä tässä on vähän kade fiilis, että tällä pikkuserkku ajelee ikäpoikkeusluvalla, niin kyllä kelpaa kruisia pitkin maita ja mantuja.